Morjesta ja tervetuloa takaisin muotoilevan palveluhallinnan videoiden pariin. Tällä kertaa puhutaan palvelustrategiasta, joka usein mielletään hankalaksi ja arkisen työn näkökulmasta hieman etäiseksi aiheeksi. Mutta katsotaan, jos saataisiin asiaan kuitenkin jotain tolkkua. Kysytäänpä heti alkuun Justin Töllön kautta Mika Lyytiseltä, joka on palveluarkkitehti ja palveluiden kehittämisen asiantuntija täällä Justinilla. Mitä tarkoittaa palvelustrategia? Ensinnäkin palvelustrategian tulisi olla osa liiketoimintastrategiaa. Se on suunnitelma, joka keskittyy erityisesti vastaamaan organisaation palveluihin liittyviin kysymyksiin, kuten mitä ja miten. Ensinnäkin mitä? Minkälaisia palveluita organisaation tulee kehittää ja toimittaa, jotta se pystyisi vastaamaan kulloiseen asiakastarpeeseen? Tavoitteena on määrittää niin sanotut strategiset palvelutarjoamat. Tässä kohtaa kannattaa tosi huomioida, että palvelustrategia ei määritä yksittäisiä palveluita, vaan antaa enemmänkin kehyksen, jonka mukaan palveluita tulisi kehittää. No sitten kysymys miten? Tähän kysymykseen sisältyy itse asiassa useampikin aspekti. Minkälaisia kyvykkyyksiä organisaatio tarvitsee kehittääkseen ja toimittaakseen palveluita? Ja entä ketkä ovat tärkeimmät kumppanit tai alihankkijat? Mitkä ovat avainteknologiat? Ja vielä minkälaisia politiikkoja palvelukehityksessä ja toimituksessa pitää noudattaa? Vastaukset näihin kysymyksiin auttavat organisaatiota suunnittelemaan palvelukeskeisen tavan johtaa liiketoimintaa. Palvelustrategia siis vastaa kysymyksiin mitä ja miten. Mitä ja minkälaisia arvoa tuottavia palveluja me tuotamme asiakkaillemme sekä miten ja millä kyvykkyyksillä näiden palveluiden tuottaminen tapahtuu. Palvelustrategiatyön konkreettinen lopputulos on palvelutarjoama, joskaan palvelustrategia ei määrittele yksittäisiä palvelutuotteita. Se ennemminkin tekee linjauksia ja maalaa suuntaviivoja, joiden pohjalta organisaatio pystyy kehittämään ja tuottamaan asiakkaiden tarpeet täyttäviä palveluja. Mutta mitä kaikkea pitää ottaa huomioon palvelustrategian määrittelyssä? Epäreilu kilpailuetu on yksi olennaisimmista kysymyksistä palvelustrategian laatimisessa. Se määrittelee, mitkä ovat organisaatiomme vahvuudet ja olennainen erottumistekijä, jolla erotumme kilpailijoista. Tai olemmeko tai haluammeko olla parempia kuin muut jossain asiassa. Kilpailuedun tunnistaminen vaikuttaakin merkittävästi palvelutarjoamaan ja valittavaan strategiaan. Esimerkiksi, tarjoammeko asiakkaalle itse kokonaispalvelun, joka ratkaisee asiakkaan tarpeen kokonaan, vai keskitymmekö johonkin osa-alueeseen ja jätämme muut alueet kilpailijoille tai kumppaneille. Palveluiden tuottamisessa ja toimittamisessa on kyse siitä, että teemme jotain sellaista asiakkaan hyväksi tai puolesta, mikä tuottaa tälle arvoa. Toisaalta palvelun pitää erottaa kilpailijoiden palveluista, mikä liittyy epäreiluun kilpailuetuun. Avainkysymys siis palvelustrategian ja palveluiden muotoilun ja suunnittelun kannalta on, ketä meidän asiakkaamme ovat ja mitkä ovat ne tehtävät, joita palvelun pitää konkreettisesti pystyä toteuttamaan asiakkaan puolesta ja tuottamaan näille arvoa. Esimerkiksi, kun menet ravintolaan, haluatko, että sinulle tuodaan tarvikkeet pöytään, mutta kokkaat itse, vai odotatko, että valitset annoksen listalta ja se tarjollaan sinulle valmiiksi kokattuna? Kumpikin konsepti on mahdollinen tapa toteuttaa ravintolapalvelua, mutta perustuvat kahteen täysin erilaiseen palvelukonseptiin. Palvelustrategia siis pyrkii tunnistamaan näitä erilaisia konseptuaalisia vaihtoehtoja ja tekemään valintoja niiden välillä. Myös organisaation rooli palveluntuottajana on merkittävä tekijä. Sisäinen palveluntarjoaja toimii organisaationsa strategian mukaisesti ja organisaation johdon alaisuudessa. Jaettujen palveluiden tuottaja on myös sisäinen palveluntuottaja, mutta sillä on oma strategia, jonka avulla se johtaa omaa toimintaansa ja näin pyrkii täyttämään sisäisten asiakkaidensa tarpeet. Ulkoinen palveluntarjoaja taas tuottaa palvelujaan ulkoisille asiakkaille ja sille palveluiden tuottaminen on liiketoimintaa. Organisaation roolilla on siis merkittävä vaikutus valittamaan palvelustrategiaan ja toimitettavien palveluiden luonteeseen. Myös ympäröivän palveluekosysteemin ja kumppaniverkoston ymmärtäminen on olennaista palvelustrategian kannalta. Tyypillisesti palveluntarjoajat toimivat toistensa kumppaneina ja ovat siis asiakastoimittajasuhteessa keskenään.
Näin syntyy erilaisia palveluiden toimitusketjuja. Palvelustrategia pyrkii tunnistamaan ja valitsemaan soveltuvimmat kumppanit. Valinnoista kyse on siis tässäkin. Harva palvelua tuottava organisaatio on turvassa ulkoiselta maailmalta ja sen vaikutuksilta. Erilaiset ulkoisen maailman muutokset ja trendit voivat tarkoittaa joko uhkia tai mahdollisuuksia organisaation kannalta. Samoin organisaatioilla on sisäisiä uhkia ja riskejä. Organisaatioilla tuleekin olla suunnitelma, jossa pyritään lieventämään riskien vaikutuksia tai estämään niiden toteutumista sekä pyritään hyödyntämään trendien tuomat mahdollisuudet. Palvelustrategia on juuri tämä suunnitelma ja sen ydintehtävä on ottaa edellä mainitut seikat huomioon ja mahdollistaa organisaation menestyksekäs toiminta tulevaisuudessa. Kysytäänpä Justin Telkun kautta seuraavaksi Mikalta. Voiko palveluorganisaatio tulla toimeen ilman palvelustrategiaa? Tämä onkin mielenkiintoinen kysymys. Itse uskon, että palveluita tarjoavassa organisaatiossa on aina olemassa jonkinlainen palvelustrategia. Sitä ei välttämättä ole kovin hyvin tunnistettu, dokumentoitu, kommunikoitu tai sitä ei hallita järjestelmällisesti. Olemassa olevat palvelut ovat kuitenkin muodostuneet jonkinlaisen suunnitelman eli palvelustrategian pohjalta. Palvelustrategian määrittelemättömyys sen sijaan näkyy yleensä organisaatiossa päällekkäisenä tekemisenä eri yksiköiden kesken tai palveluiden sopimattomuutena asiakastarpeeseen. Formaalin strategian puute voi myös näkyä jatkuvana organisaation epävarmuutena toiminnan prioriteeteista ja investoinneista. Eli strategia on useimmilla olemassa, mutta sitä ei välttämättä ole kunnolla tiedostettu, tunnistettu ja kommunikoitu, mikä voi johtaa erilaisiin ongelmiin organisaatioissa. Kysytäänpä vielä Mikan kuumimmat vinkit organisaation palvelustrategian kehittämiseen. No, omat vinkkini ovat, että mene vielä sinne asian ytimeen, eli keitä ovat ne asiakkaat ja mitkä ovat heidän tarpeensa. Sen jälkeen voi miettiä, että ketkä ovat ne avainhenkilöt siellä omassa organisaatiossa liittyen palvelustrategian hallintaan. Ja onko näillä ihmisillä tarvittavaa näkemystä ja osaamista palvelustrategiatyöhön? Onko tarvittava tieto saatavilla näille ihmisille, jotta he voivat tehokkaasti hallita ja päivittää palvelustrategiaa? Ja ehkä tärkeimpänä, älä yritä syödä elefanttia kerralla, vaan rakenna palvelustrategia vaiheittain, ala siihen tarpeen mukaan, mutta myös säännöllisesti. Ja siinä kaikki tällä kertaa. Ensi kerralla taas jotain mielenkiintoista muotoilevan palveluhallinnan aihepiiristä. Liity seuraamaan meidän kanavaa ja pysy kuulolla. Moi moi!